Kuka olet ja millainen kokeilu teillä oli? Olen Sakari Kannisto Helsingin medialukiosta. Opetan täällä biologiaa ja maantiedettä. Meillä oli tällainen tiedonrakenteluprojekti, missä opiskelijat laitettiin opiskelemaan omin päin. Tällainen vähän laajempi kokonaisuus. Eli he netistä ja kirjasta etsivät ihan omin päin tietoa. Ja se pedagoginen idea tässä oli se, että oppilaat käyttivät Google Driveä, eli opettaja pystyi sitten koko aika antamaan niin kuin kirjallista palautetta, miten tämä projekti eteni. Mitä merkitystä kokeilulla oli ja vaikuttiko se oppimiseen? No musta tuntuu, että näiden tulosten perusteella sillä oli kyllä merkitystä. Eli oppilaat oppi tässä just tekemään tämmöistä pitkäjännitteistä työtä. Saattoi tulla hyvinkin yksinkertainen vastaus ensin, mutta sitten tämä metodi niin kuin tavallaan helpottaa ja pakottaa opiskelijaa syventämään sitä tietoa. Eli tällaiseen laajaan kokonaisuuteen tämä mun mielestä sopii oikein hyvin. Ja tuloksissa tämä näkyy, että tämä verrokkiryhmä, kuka käytti tätä menetelmää, niin pärjäsi kokeessa toista ryhmää paremmin. Onko kokeilussa mitään kehitettävää? Mitä voisi toimia paremmin? No, opiskelijoilta saadun palautteen perusteella niin ohjeistusta voisi vielä tarkentaa. Sitten tähän varmaan kannattaisi käyttää vielä enemmän aikaa. Ne kaksi asiaa sieltä oikeastaan nousi esille. Aiotko jatkossa käyttää tällaista? Joo, kyllä ehdottomasti. Eli se, mikä tässä näkyy, niin tulokset oli hyviä. Eli tämä varmaan auttaa hallitsemaan tämmöistä laajaa kokonaisuutta. Ja sitten kun tässä saa käyttää erilaisia medioita, niin sekin saattaa sitten osua niin kuin useamman erilaisen oppijatyypin kohdalle, että motivoituu entistä paremmin tekemään kunnolla töitä.